kermainen pepperi. Tätä kannattaa vältellä kaikin mahdollisin keinoin. Johonkin pitää vettää se raja. Mut ootte sä niinku itse sisällä? Dannazione! Hyvää päivää! Tänään me kerrotaan teille, että mikä on paras dip. Jotta seuraavan kerran kun menet kauppaan, niin tiedät, että mikä näistä pusseista kannattaa heittää sinne korin pohjalle ja mikä kannattaa ehkä jättää sinne hyllyyn. Sekoita dippimauste 200 grammaa kermaviiniä tai ranskan kermaa. Sekoita dippimauste ja noin 75 grammaa voita. Eiköhän ne tiedä, miten tehdään dippejä. Se on niinku samalla sekoitat, niinku Matami Mimmi tekis. Hyi saatana. Pojat, Matti sipsiä myös. Kato, tuossa on. Tää ei oo kyllä mun mielestä ihan parhaasta päästä, mutta tää on kyllä hyvä. Ihan ok. Yleensä sipseissä on se sour cream and onion maku, mut nyt se on tässä. Sour cream and onion sipsi. Eli kun me pistetään tähän